taas löydän levyn käsiini. Ihan vaan just yllytyshulluna. Kaikkiaan te tiedätte, että näin siinä käy, kun yllyttää. Niin lopulta se sitten soi. Mutta nyt viimeinen kappale tässä Helsingin Henki-ohjelmassa tänään on Reino and the Rhinos ja heidän kappaleensa Kuivaas on kyyneleitä. Ajattelin, että täytyy jollain tavalla saada toivoa päivään, joka näyttää